on tämmönen. On tämmönen. On tommonen. On tommonen. Sitten on tommonen. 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 Tuollakin on tommonen. Ja sitten on tommonen. Ja tähän mä nyt varmaan sit laitan nämä. No nyt ne on siinä. Sitten tuo. No se oli helppo asentaa. Ja tuo on kyllä suunniteltu hyvin. Se ylettää just. No nyt se on siellä. Sitten toi. Rupee näyttää ihan tietokoneelta. Oli muuten pikkasen hankala saada nuo piuhat tonne taakse. Jos joskus pitää avata, niin voi olla, että mä revin sieltä tänne ulkopuolelle. Hieno näytö ohi. Taivas varjelle ensimmäisellä käyntiin. Siellä on USB-tikku kiinni ja tuossa käynnistyy tuo Windows 8. Hättiksen mukana tuli vielä tämmönen hiirimatta. Tuo on mulla nyt sit hiirimattoja, kun... Niinku näyttiksen laatikossa oli toi, mutta siihen bundleen näyttiksen kanssa kuului myös tämä. Tää on ihan kauhean iso. Pitääpä avata. Karmeen kokoinen. Vertauksena käsi. Aivan hillitä. Se on hyvä asia. Tätä voisi kokeilla. Mä tykkään tämmöstä kangaspinnasta. Niin, se oli kyllä tuokin semmonen kangasmatto. Vertaillaan nyt taas näitä, rupeaa näitä hiirimattoja olemaan varmaan toistakymmentä, mutta on se hyvä, että niitä on aina vähän ylimääräisiä.